Nyt kevyttä iltapalaa. Kevyttä iltapalaa pitkästä aikaan. Ranuja. Ranskan pottuja. Nam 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 nam. Pitkästä aikaa. Siinä on kevyt iltapala-annos. Iltapala-annos. Ja tietenkin pitää laittaa makkaraa ja mukaan. Uunilenkki on hyvä makkara. Makkaraperuja. Makkaraperunat. Joo, tämä lähtee uuniin. Sellainen 200-225 celsiusta ja puoli tuntia viiva tunti. Katsoo, kun sitten ottaa pois, kun rupeaa olemaan perut vähän ruskeita ja makkarat mustia. Näin. Joo, ja makkaraperunoiden kanssaan pitää syödä ja terveellisesti, niin vähän Kiinan kaalia ja hernemaissipaprikaa. Tähän päälle laitamme sitten kypsät perut ja makkarat. Pikkasen vielä laitetaan tähän salaattikastiketta. Nam nam. Ne olis nyt siinä vähän suolaa päälle. Tätä parasta suolaa. Noin. Kohta herkuttelemaan. Nam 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 nam. Ei muuta kuin ääntä kohden. Nam nam.